Lastentautien tutkimus. Mahdollisuus elämälle. Lasten yleisin syöpätauti on akuutti lymfoblastileukemia. Aiemmin jokainen tautiin sairastunut lapsi kuoli muutamassa kuukaudessa. Pitkäjänteisen lastentautien tutkimuksen myötä taudin paranemisennuste nousi vähitellen. Tutkimus toi uusia tukihoitoja, kuten verensiirrot ja antibiootit, joiden ansiosta yhä useampi sairastuneista lapsista vältti kuoleman. Nykyään yli 90 prosenttia tautiin sairastuneista lapsista voidaan parantaa elämänlaadun pysyessä korkealla. Hoidot ovat yksilöllisiä ja tehokkaita, haitat minimaalisia. Tämä ei olisi mahdollista ilman yli puolen vuosisadan mittaista tutkimus- ja kehitystyötä.